Moro! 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 Arvatkaas mitä? Mä myin meidän ladan ja pistin rahat lippaaseen. Mihin me lippaaseen? No nenäpäivä keräys lippaaseen. Hyvä! Kerrankin säkin teet jotain järkevää. Hieno. Hei, mun täytyy nyt lähteä. Mä käyn vähän tolpalla keräilemässä. Mua on sitten turha odottaa vähän aikaan kotiin. Se on moro! Onks vaan joskus sitten joku odottanut? Odottihan se ulosottomies kerran. Se odotti muuten aika montakin kertaa.